Ski, ski. Ni do ni mont ski ovo ampu muhku muhes liiga. Käsi pään. Pari hunti. Mun mamma, perheet, läheisi, frendi, vihaji, kaikki. Ihmisiä, jotka puhuu, ne ei tee mitään. Backi normaali elämäntyyli. Avoin. Fanta. Sä olet joku kananmuna, en mä itse osaa tehdä sen enempää sofkaa. Mä katon. I'm gone. Liikaa mietittävä sä olet. Sä oot syöpi. Reino Nordin antaudu. Sairas, jos et oo kuunnellu. Käykää kuuntelee. GG. Onnistunut. Viime vuonna 2019 oli niinku blokki viikonloppu. Sitten meillä oli niinku perjantain gigi Turus. Sitten me kelattiin okei, no toi tulee ole ihan tyhjä silleen kuin blockfest. Sitten me mentiin sinne, se oli ihan boomin. Boomi! Se oli öykkö. Se on silleen semmonen, joka on jäänyt mieleen silleen tosi kovasti. Padujen Xamille, miss oot? Ei ikin vastannut. Ski 6. Meitsi aina yleensä niinku juoksee juna-asemalla. Tänään mä kävelin, mutta eilen mä juoksin illalla viimeksi. Viimeisen oivallus. Kaikki ei ole sitä, miltä ne oikeasti näyttää. Olkaa varovaisia. Oli just shit.